Moikka vaan kaikille! Tänään jatkuu Among Us. Täällä on nytten ilmeisesti jotain muitakin tyyppejä kuin tubettajia mukana, mutta eiköhän vaan mennä peleille. Muistakaa heittää peukut pystyy videolle, tilata kanava ja mennään videon pariin. Kokki on syyllinen, mä tiedän. Nyt meni. Kaikki. Missä se on seuraava? Ei. Siis miksi näitä täskejä on ihan liikaa? Mä en tajunnut. Ai niin, meillä on näitä jotain miljoona täskejä. Ihan liikaa. Okei, mennään tänne näin. Hello. Ai, kato Nedde, älä tapaa mua. Älä tapaa mua. Mikä se on se kissapallo, niin älä leiki sille. Jää sinne. No niin. Hei. Oi elämän kevät, ottakas communication, mikäs mulle edes on tuolla download data. Oi, mennään. Ei missä Roponen? Eli nyt mä tiedän miksi ääni kuuluu, eli joku joka tappoi jonkun meni tosta ohi ja päästi maailman oudoimman äänen, josta mä säikähdin. Mä en kuulu. Oudoimman äänen? Mikä voisi olla oudoin ääni? Kuka se auto oli? Mikä oudoin ääni? Mä just imitoin sen, eikö se kuulu? Siis. Joku ei pysynyt, jollakin ei pysynyt pakottamaan. Mitä? Mä kuulin tommosen äänen, mä näin Vaktorin tekemästä taskia, mutta ei se Vaktorin ääni ollut. Joo, siis mä tein taskia siellä ja Vaktor oli vaan mun taakse jotain ja sitten mentiin yhdessä tuohon weaponsiin ja siellä oli ruumis. Niin. Joo, siinä oli ruumis. Mä vähän pelästyin sitä, koska mä en nähnyt sitä ruumista, mutta se oli sen weaponsin penkin alla jotenkin piilossa siinä. Se oli joo siinä kohdilla. Vaktore pakpaali meni weaponsiin. Joo, kyllä, mutta mä en tiedä missä pakpa tuli tosiaan alusta, mutta mä olin niitä navigeissa. Missä pinkkejä on? Mä menin eka O2:lle tekemään ne lehdet, sitten mä kävin siellä ihan oikealla ja sit mä oon mennyt alaspäin ja käynyt siellä. Tällä hetkellä mä oon niinku menossa just siihen torkeen. Mä oon siellä niinku käytävällä oikein. Okei, okay, missä skouppio? Mä oon tällä hetkellä siellä reaktorilla, kun siellä tota noin, tuli se juttu. Ja missä Nedde on? Mä olin tässä communicationissa. Tain tulos ylös, kun tuli tää häly. Missä täällä on komssit? Tuolla, juu, selkeä. Just kun reportti tuli, me oltiin itse asiassa skoopinkaa siis, mikä alaenkinen risteyksessä. Te varmaan siis, näitte mut skoopikokki, tai emme te näit se kokki. Mutta sä lähit siis. Ne toiseen suuntaan. Joo, niin lähin. Joo, mä menin tohon communicationiin. Siis. Tää, niinku, joku puhuu tyyliin Ventistä tai jotain. Ventissä puhuu. Koska me vissiin kuullaan impostori Ventistä, koska mä veikkaan, että se venttas niinku weaponsista navigationiin ja sit se huusi Ventistä jotain paniikissa, koska me oltiinkin siellä. Niin. Voi olla, mutta se ääni oli niin epämääräinen, kun se oli semmoinen. Mä voten tinkeitä. Sitten kun se selviää se tää ääni. Tää on omalla tunnolla. Oho. Ei mitään. Mä en kerro mikä homma. Mä kyllä vakkaria epäin. Tasaväki. Kuka nyt on paha. Tässä vaan pitäis varmaan kahden kaikkia. Tää on. Miks mä en kuule ketään? Tai siis puhutteko sitä mitään? Me ei puhuta mitään. Mä olin silleen, mitä tää tapahtuu? Mä oon hiljaa. Otas minniä. Ei. Hä? Missä? Mitä? Mitä? N? Mikä laskenta siellä oli lähdössä? Tää oli nyt siis semmonen niinku, että... Tää on Nette ja Dinke. Mitä? En mä nyt semmoista oo sanonut. Mua kiinnostaa niin paljon, kuka se äänen päästi. Siis, jos me alkaa laskea just jotain tää on Tinkeä sekä Netteä. Mut kun se oli Tinkeä pakko. Mä voin huutaa ihan ketä vaan. Mitä? Mä en laskenut, mä imitoin. Sehän sanottiin, että nyt Netteä. Mä ainakin ite voitaisin äsken Tinkeä. Mä ihan Vaktori nyt. Kyllä Vaktor hyökkää. Mä en voinut tappaa äsken. Mä en voinut tappaa. Mä olin vaan lähes tekemään mun tehtäviä. Mä menen ehkä... Äänestin Tinkeä, mutta... Siis selkeä heti mua äänestetään. Vaktor on niin selkeä. Mut Vaktori äänestää kaksi. Vaktori äänestää kaksi, se on todennäköisesti.
Immo. Mä uskon, että se on Vaktor sen takia, koska se kuitenkin oli... Selkeä. Epäilet vai et epäile? Selkeä. En epäile Vaktoria. No mut... Voi olla iso virhe nyt. Toki, mutta... Mut se on... Se selviää nyt joku siis, tavalla. Täällä on kaksi murhaajaa siis. Tehdään. Tähän. Mä jään tänne. Moi. Hello. Mistä Vaktor tuli? Mä en nähnyt missään kohtaa. Mä väitän, että se saat tulla oikee, koska... No en tiedä, en sano mitään. No mä... Niin on valta, että mä oon saatu tuplatappoja. Selvä. Oi voi voi. Jotenkin tosi häirittävää, kun mä kuulen ääniä, mut mä en näe, kun tää näkymä on niin pieni. Jep. Mut joo, ehkä... Ehkä. Mitä täällä nää juoksee ympäriinsä? Koppi juoksee seiniä pitkin. Voi jummi, kun mä en saa mennä tekemään noita tehtäviä rauhassa. Mä oon tosi hiljaisella mun nää Among Us ääni. Onko kukaan tuolla? Siinä. Onko kukaan? On. Korjaa sen. Selkeä. Okei. Missä sä olit, sä puhuit Nipsnaps-tehtävästä, mistä semmonen? Mä tein sen sähköhuoneella sen, kun pitää painaa niitä keltainen, sininen ja mikä se yksi väri on sitä typerää, kun se pyörii se juttu. Mulla on metteissä. Ja nyt mulla on täällä. Mä menen tänne sitten. Ei oo todellista ihan oikeesti. Juu, pelis juu. Hello. Hello, hello. Olen täällä. Uikamalla mä säikähdin. Valoilla. Sitten. Eli toisin sanoen, että Vaktor on puhtaita. Eihän tämä voi olla, koska... Niin. Eli toisin sanoen, Netti tappoi Scopea self-reporttasta. Kyllä, koska me kuultiin Vaktor just äsken tässä. Joo, mutta se muutenkin se meni ihan mönkään jo silloin se saman tien, kun Tinke alkoi puhumaan. Niin. Siis kuka mitä? Se oli, siis päästi sen mä en edes niinku, mä en jaksa yrittää. Kuka sen äänen päästi? Eikö siis, eikö Tinke alkanut jotain sinne? Nette ään yyttä, sit joku painaa nappaa. Joo, joo, kun se Tinkehän sanoi Nette ään. Sori. Mä en jaksa alkaa yrittää tossa. Tinke, oliks sä Weponsista navigeissani venttiä? Oliks se oikeesti? Ihan hirveä nauru räkäytyi. Sitten tajun, että te ootte siellä. Ja sit joo, mä juoksin napille saman tien. Nyt mä kuulin jotain. Ja mä vaan pidätän ääntä. Se kerta, kun me ollaan niinku Scope oltu ja sitten se menee aivan niinku... Se on kyllä semmonen crewmate streak. Mennään tänne tekemään tämä. Mä en jotenkin tykkää tästä yhtään. Tämä tule. Meneekö mä yksin? Eikö täällä ole ketään? Okei, nähdään tämä. Ei. Noin. Häh? Mulla on täällä tää. Outs. Okei. Mä toivon, että se murha tapahtuu nyt jossain muualla kuin täällä. Kohta vielä tulee. Hei. Älä please tapa. Täällä on enemmän. Eikö täällä ole kokki? Vaktori oli kakkosella äsken. Mä oon ollut koko ajan täällä puolella. Hei, mitä? Hei! Hetkonen. Missä löytyy? Ketkä kaikki täällä nyt on? Missä te oot? Minä? Oota, käydään läpi. Okei, okay, joo. Oh, sano vasta. Joku hyppäsi äsken siihen navin käytävällä oleva ventti. Niin, mä huomasin okay. Sama. Okei, okay, nice. Oi. Eli ei oo kokki, eikä Nette, eikä Vaktor. Missä kattia? Mä olin tekemässä noita asteroideja. Mä näin just sekka sitten, kun sä ja Tinke lähditte siitä alaspäin. Sä olit ihan sika pitkään asteroideilla sitten. Mä tulin siihen just. Koska sä tulit siihen? Joku hyppä, no, joo, siis se navin käytävä ventti auki. Mä tulin just siihen, kun mä tein downloadin ventin päällä. Roponen, missä kohtaa sä olit tänne? Admin huoneessa. Vedi kartsvaikin. Samaan aikaan vilahti siihen, mä katsoin. Joo, mä sitä, joo, ootko mä uskon. Missä on siis navigationin tässä niinku edes käytävä? Eli oota. Tää ei oo robo, tai ei oo netti, tai ei oo kokki, enkä tämmöinen. Vilahda, hei. Eihän se voi vilahtaa adminissa, jos se on käytävällä. Voi vilahtaa, se näkyy, kun se ventti aukee niinku sun visionista, vaikka valottaa. Aa, niin mä luulen, että admin pöytä, Tappamisesta, että se vilahti siinä. Siis, eli se ei oo robo, se ei oo minä, se ei oo kokki, eikä se oo netti, tätä tappaa. Katti on weaponsissa, scopea vaikka missä te ootte.
Mä olin siellä oikealla käytävällä, mulla on taas se typerä öljyimppausjuttu. Mä olin siellä oikealla käytävällä, siitä. Oikealla käytävällä ja oikealla käytävällä, eikö se öljy tai bensat vasemmalla? Niin, eikö se ole korjaan vasemmalla. Kiitos kun korjasit. Mun aivot tähtävästi sanovat, että vasen on oikea. Eli mä olin reaktorin puolella. Joo, backpa on mahdollinen tappaja silti. Miskoppia. Vaikka vaan toiseen puoleen mappia. Tota noin, mikä se on storage? No, mistä sä menit storageen? Vasemmalta. Onks backpa nähnyt skoppia? Mitä se nyt jo tulee? Siis mä oon tehnyt tota noin sähkötehtävät. Mulla ei enää sähköhuoneessa yhtäkään tehtävää. Ja ne tykkäsivät kysymykseen vastaan, siis, valot oli kiinni, niin en mutta sitten tää on skolppi, bakpa tai katti. Joku niistä tappoi tänne. Mm. Okei. Okay. Suoraan valoilla. Joiks. Mä en näe kenenkään jalkoja, enkä vertaa vielä. Onks täällä kukaan? Joo, mä oon täällä. Miks tää oikeesti? Tää ei niinku ota näitä aina. Okei, okay, toi on vielä vika. Noin. Okay. Okei, tehdään tämä lipu. Sitten ei ole täällä. O2 diveret, admin. Mennään adminiin. Admin on silleen ihan ok, mistä se voi olla. Paitsi täällä, onko täällä ketään? Ei. Muuten, nyt kun mä teen täskeen, mun pitää olla vähän varuillaan, koska jos tässä näkee, että kun mun videolain kaikki sanoo, että ventti aukes, mä en ikinä huomaa. Joo, siis noita venttejä nyt näkee, vaikka valot olisi pois. Niin, ei joku tekee täskeen. No joo, sitten... tässä. Come on. Nämä. Mulla on taas toi... Noi vehki menee nyt tonne, niin mä voin mennä täältä ylhäältä. Jos täällä nyt ois joku, joo. Vai pitääkö minun tehdä tämä? Onko täällä ketään? Ei. 1.40. 23. Nice. Ei jää! Yeah! Mä sain just sen tehtyä. Miks ette juokse sinne? En hello. Mä sain just ton tehtyä. Mä skouppi, mene kattoo mun ruumis. Mä oon tappanut niin monta. Mä kuulen pakpaa, kun se puhuu ventis. Mä oon ihan pakpaa. Refa safety game. Siis löytyy kamerahuone. Kamerahuoneesta löytyy. Kamerahuoneesta. Se ei löytynyt. Kuka löytyy kamerahuoneesta? Ahaa. Mä oon aika varma, että toi... Onks kukaan tällä hetkellä siis reaktorilla? Mä olin reaktorilla tosi pitkään. Mä oon oikealla siellä... tällä kerralla. Olit sä silloinkin, kun toi hälytys tuli? Olin, kyllä. Mä tein Raimon sinne sen numero tehtävänä. Okei, okei. Kun mä katsoin admin pöydästä, niin mä luulin, että siellä olisi ollut ruumis, mutta tää olikin kamerahuoneessa. Joo, siis mä... Koska kummassakin mä näin, kummassakin oli yksi ihminen. Joo, siis... Kuka, okay. Kuka just juoksi mun ohi tossa Medlabin yläpuolella käytävällä? Mä juoksin Medlabin yläpuolella. Mä lähdin reaktorista yleensä, tein toisen tehtävän sen yläihminen. Mä just olin miettinyt, että tää ruumissa on toisella puolella. Pakpa oli adminis ainakin äsken. Mä olin siinä silloin, kun oli se hälytys. Mä olin se, että täällä on katti korjaamassa. Mä menen korjaamaan sitten sieltä ylhäältä. Joo, mä kuulin. Ja sit mä jäin tekemään sen. Sinne. Sille puolelle niitä mun tehtäviä. Mitkä mä jätin netten ja skoopin aikaisemmin kahdestaan jonnekin päin mappia ja netti on kuollut, että... Okei. Okay. Siis... Tällä hetkellä eiks Petteri eiks massu? Onks kukaan toinen? Mä muistan, että näin. Oliko impapäri? Koska Roporeport ottaa vasemmalla puolella ruumiin ja katti tuli mua vastaan just. Siis siitä on jo siis aikaa. Missä Petteri eiks mä? Mut siis... Kyllä ainakin vissiin kävit siinä. Joo. Kun mä olin tekemään sitä raketin. Missä sä teit sun mistä? Ensimmäiset roskat? Ekat roskat. Mulla ne on ollut nyt koko ajan joka matsi siellä kahvila ylhäällä. Sitten ne on ollut siellä alhaalla. Heti perään. Mä sanoin sitten tämän skouppipakkoa. Koska... No siis skouppi on jokin roundin vähän epäilemään. No siis ekan rundin tappaja. Niin mä voten itse skouppia. Ekan rundin tappajat on... ollut mahdollinen kattipaikka skouppi, niin mä en nyt lähtisin niin kuin millä perusta? Mitä? Et tarjoa makkaraperunalta vai? Hei! Mutta voit sä silti uudestaan? Voit sä silti uudestaan? Oi jumankaat, ei se enää toimi kellään. Aha. Oliks se sinä? No oli sä niinku syyllinen. Skouppi, aijaa. Nois. Pakpaan toi. Joo, se tappoi mut. Pidetään tää. Täs pitää tää minuutti kuitenkin ootella. Sitten... Mä voin tehdä noin. Täältä johdot.
Noin. Seuraava lover engine. Mä koitan nyt vaan ihan sikanopea tehdä mun. Tää on nyt taas tämmönen speedrun. Täski speedrun. Eli lover engine. Sit mulla on täällä... Mä en nähnyt sua! Mitäs täällä tapahtuu? Okei, sitten tämä. Ei kun ei vielä, 29 sekuntia sieltä. Sitten meteen. Sit mä oon tehnyt jo mun täskit. Nice. Mä oon sikanopea. No jo haamuna tää on nopeeta. Noniin, 10 sekuntia. Nyt please älkää painako sitä nappia, muuten mä joudun ottaa seuraavan. Tai ei ruumiita nyt. Mä joudun muuten ottaa. Eikö mä joudun ottaa kokonaan sit minuutin uudestaan? Tai en mä tiedä nollaan tuuks toi, mut ihan sika hyvä. Noniin. Mene. Toi, noin, nice. Tehty. Huh. Nyt toivotaan, että nää nyt ehtii tekee nämä. Täällä ei oo kukaan ja täällä ei oo kukaan. Jaiks. Nopee! Nice. Jää, jää tänne näin. Tai jää tänne. Nyt no niin, hyvä, hyvä. Tee. Tapa se. Jaiks. Ei se esittää, että se tekee tota, mut se ei tee. Näin. Oh my god! Älä yritä katso mun naaman edessä. Oh my god. Älä yritä kuule yhtään. Sitä paitsi aikaisemmin kun me oltiin kafeteriassa, moikkasit mua ja sit mä olin vaan silleen hetkonen, mitä sä voit nähdä mut? Kun mä juoksin sun ohi siitä, kun sä varpasit mun naaman edessä. Mä en nähnyt sua. Mä voin tehdä sua sen takia, koska Skouppi häki susta oli vies. Skouppi oli. Aamen. Kiitos. Oh my god. Siis silloin viime rullilla, kun sä kyselit, tai silloin kun me otettiin ulos, että eikö ollut sun kanssa. Aa, niin siinä kanssa. Aivan. Sehän susta Olivia, niin mä laitoin, että ootte kyllä invapareja, jos Skouppi on. Vitsi. Skouppi. Te tulitte niin hyvin tuolta. Oi sinä senkin. Älä tee minusta alibia. Älä. No hei, nyt se meni paremmin, Skouppi. Mä tapoin kaikki. En mä kuulu, mutta siis mun idea oli se, että mä olisin tappanut Katin, mutta kun siinä kesti niin kauan siinä cooldownissa, sitten Roponen ehti tulla siihen. Mä olisin, no en mä voi enää tappaa. Sitten mä ajattelin, että ehkä mä tapan Roposen, mutta sitten, no en mä tiedä. Sitten lopulta, kun Roponen oli siinä, mä ajattelin, että 7 sekkaa. Että nyt mä tapaan, mutta sitten Katti tulee siihen. Sä olis voinut vaan odottaa, että se 7 sekkaa menee. Mä luulin, että sä teet silleen. Mä vaan, ei! Mutta kun mulle tuli pieni ahneus. Tällaiset pelit tällä kertaa. En nyt tiedä, kuinka hyvin nämä meni. Ei hirveästi impostoria roundeja mulla ollut. Mä en muista, olis mulla vaan se yksi, joka meni ihan blörinäksi, mä en tiedä edes julkaisis mä sitä tähän videoon. Ehkä mä voin julkaista sen tähän videoon, se oli epic fail ja silleen. Mut joo, mä toivon tosi paljon, että piditte tästä videosta. Muistakaa heittää peukut pystyy videolle, jos haluatte nähdä lisää Among Usia mun kanavalla. Me nähdään ensi videossa, moi moi!